Eli on siis Tiina Simonen ja Karelian ammattikorkeakoulusta media-alan opinto-ohjaaja. Ja tarkoituksena olisi nyt vähän kertoa teille sitten näistä väyläopinnoista, eli miten on nyt ajateltu helpottaa sitä siirtymistä täältä toiselta asteelta korkea-asteen opintoihin. Ja ajattelin aloittaa sen nyt tällaisella lehtori Juha Valosen tekemällä graafisella esityksellä meidän ensimmäisen vuoden opinnoista. Meillä on jokaiselle vuodelle joku tämmöinen teema olemassa. Ensimmäisen vuoden teeman nimi on Utelias oppija. Ja mitä siellä sitten kaiken kaikkiaan on niin kuin tavoitteena sen ensimmäisen vuoden opinnoilla, niin ne löytyy noista pallukkalistoista. Eli täällä luodaan pohjaa moniosaajuudelle. Eli nyt ehkä se ero, iso ero siihen, mitä te olette täällä tehneet, että te olette voineet suuntautua aika lailla johonkin. Esimerkiksi se ääni on voinut olla sellainen, että on opiskeltu lähinnä pääsääntöisesti ääneen liittyviä asioita. Niin nyt meillä on tämmöinen moniosaajuus se lähtökohta. Eli ei voi keskittää opintoja vain johonkin asiaan, vaan väkisin joutuu opiskelemaan monipuolisesti media-alan asioita. Ja kaiken kaikkiaan ekana vuonna vielä orientoidutaan siihen opiskeluun, millä tavalla se opiskelu korkeakoulussa eroaa toisen asteen opiskelusta. Meillä on ehkä puolet, en osaa ihan tarkalleen sanoa sitä, niin kuin lukiotausta tai sitten tämä ammatillisen puolen tausta. Ja sitten tietysti on sellaisia, niin kuin täälläkin varmaan on, että on jo lukion käyneitä, että on niin kuin molemmat taustat. Mutta mitä ero siinä on sitten siihen aiempaan opiskeluun? Et yksi sellainen, mikä yleensä tulee aina ensimmäisen syksyn osana näkyviin, niin opiskelijat kyselee, että onko mulla jäänyt jotakin huomaamatta, että kun tämä työjärjestys on aika tyhjä, että täällähän ei ole näitä kontaktitunteja, kun voi olla puolitoista päivääkin tyhjää viikossa, niin ei ole jäänyt mitään väliin, vaan meillä kontaktiopetusta on noin puolet. Eli se itsenäisen työn määrä varmaan suhteessa kasvaa siihen aiempaan oppilaitokseen. Ja tietyllä tavalla sitä myötä myös se opiskelijan niin kuin itseohjautuvuus ja oma vastuu niistä opintojen etenemisestä on suurempi korkea-asteella. Ja meilläkin puhutaan kuitenkin tästä ammatillisesta kasvusta, eli edelleen vielä korkea-asteella olette kasvamassa alan ammattilaisiksi. Ryhmäytymistä, ammattialojen teknologiaa ja työturvallisuutta on nuo syksyn. Ja nyt heti varmaan huomaatte, että siellä on teille tuttuja asioita. Eli esimerkiksi tuo ammattialojen teknologia, sieltä varmasti löytyy sellaisia juttuja, mitä te oikeasti jo osaatte hyvinkin samalla tasolla kuin mitä täällä meidän opinnoissa on tulossa. Ja keväällä jatkuu vielä orientoituminen viestinnän alaan, tutustutaan vielä lisää ammatin kuviin ja vähän käydään jo joitakin asioita tuommoisten tuotantoprosessien kautta läpi ja orientoidutaan sitten projektityöskentelyyn. Eli toisesta vuodesta eteenpäin opinnoissa on hyvin vahvasti tämmöinen projektityöskentelynäkökulma sitten mukana, eli opiskelijat hyvin aidosti yrittävät niin kuin simuloida työelämän prosesseja ja projekteja ja toimittaa sillä tavalla niissä tuotantotiimeissä, tuotantorooleissa. Tietenkin vielä sillä ajatuksella, että opinnoissa on mahdollisuus aina niin kuin erehtyä ja epäonnistuakin. Mutta mennään sitten vähän tarkemmin näihin opintoihin. Eli täällä on mediakulttuuri ja mediahistoria, tuommoista ruskealla merkityt opinnot sekä syksyssä että keväässä, joiden ajatuksena on tietysti niin kuin laajentaa sitä käsitystä vielä siitä, että mitä tämä media-ala kaiken kaikkiaan on. Ja sitten siellä tulee videokuvauksen, äänityön, valokuvauksen ja kuvan käsittelyn, käsikirjoittamisen ja verkkoviestinnän perusteet. Ja nämä on varmaan nyt niitä opintoja, mitä teiltä löytyy täältä toiselta asteelta. Eikö näin? Onko tutunoloisia asioita? Ja näiden osaltahan sitä ollaan nyt sitten mietitty sitä, että miten
miten voitaisiin nopeuttaa sitten sitä tai helpottaa sitä siirtymistä ja tavallaan niin kuin välttää sitä semmoista toistoa, mikä saattaa vähän niin kuin turhauttaa opiskelijoita, että kun nämä asiat on jo kovinkin tuttuja. Eli tähän ollaan mietitty sitä AMK Plus-näyttöä, että minkä verran se Eine on tästä teille mahtanut puhua. En hirveästi ihan maininnut lähinnä. Joo. Tämmöinen mahdollisuus on, että sehän on vielä edelleen niin kuin alkutekijöissä, mutta me kohta näytän siihen sitten semmoisen esityksen, missä siitä vähän kerrotaan. Mutta sitten se toinen mahdollisuus on se, että te pystytte myös niin kuin osallistumaan ainakin osittain näihin meillä toteutettaviin opintoihin. Siellä on määritelty varmaan joku 4-5 opiskelijaa, jossain saattoi olla vähän vähemmän ja sitten taas periaatteessa jossain se voisi olla jopa vähän suurempikin se määrä, mitä me voidaan ottaa. Ja tietenkin meilläkin ensimmäisen vuoden opiskelijoita on se 40, itse asiassa vähän ylikin, niin ihan meidän fyysiset tilat tulee niin kuin rajoitteeksi siihen, että miten paljon voidaan ottaa porukkaa mukaan. Mutta sitten tietysti se toinen käytännön haaste on aina sitten se, että miten se aikataulullisesti sitten niin kuin teille soveltuu ne meidän aikataulut. Mutta mitä tässä nyt on sitten tällä hetkellä akuutisti tulossa, niin se on tietenkin tuo kevät. Ja mitä siellä on sellaisia, mitkä sielläkin teidän väyläsivuilla jo on mainittu sellaisina mahdollisuuksina, niin mikäli nyt oikein muistan, niin tekijäoikeudet on aina, tätä on jonkun verran minun mielestä suoritettukin, eikö näin, minun mielestä silloin ainakin aloitettu. Nyt en kyllä ihan, että saiko joku loppuun asti suoritettua. Sitten on tuo motion graphics, mikä on siis tämmöinen niin kuin lähinnä liikkuvaan kuvaan erilaisten efektien, animaatioiden, alku-lopputekstien tekemistä ja sen tyyppistä. Ja sitten on tuo verkkoviestintä, jossa siis käydään ihan niin kuin näitä aika lailla perusasioita siitä, että miten materiaalia tuotetaan verkkoon. Sitten on tuo tapahtuma, en muista, että oliko tuo verkkoviestintä siellä edes siinä mahdollisuutena. Katsotaan ne sieltä väyläsivuilta kohta vaikka. Sitten on tuo tapahtumatuotanto, mikä ilmeisesti on täällä ainakin osassa teistä niin jo herättänyt kiinnostusta. Eli se on meillä opintojakso, joka on niin kuin hyvin kiinteästi yhteydessä siihen SciFest-tapahtumaan. Tehän olette siellä myös ainakin osa aina Outokummun opiskelijoistakin on ollut jollain tavalla mukana. Eli tämä olisi sellainen yksi mahdollisuus tehdä näitä opintoja jo ennakkoon, osallistua tähän. Ja sitten tuolla tuo mediahistoria on puhtaasti verkko-opinto, eli sen suorittaminen niin olisi ehkä se kaikista helpointa noin niin kuin siinä mielessä, että siinä ei tunne aikarajoitukset eikä muut. Sitten siellä on kieliä, suullista ja kirjallista viestintää ja sosiaali- kontakter, ruotsin opintojakso. Nämä ehkä on sitten niitä, mitkä varmaan jää mahdollisesti sitten, jos tulee valituksi, niin sitten siinä vaiheessa suoritettavaksi. Kaiken kaikkiaan se ajatus siinä väylässä tietysti on se, että niinku tekemällä jotakin ennakkoon meillä. Ja minkä vuoden opiskelijoita te olette? Ensimmäisen. Eli siis ensimmäisen vuoden opiskelijahan on niin kuin siinä mielessä hyvä tilanne, että hän voitte tehdä niitä nyt niin kuin tänä vuonna ja ensi vuonna. Suuri osa, jos on lukiotaustalla, niin silloin te teette täällä vain 2 vuotta. Mutta sitten kellä on vielä se 3. vuosi, niin sitten vielä 3. vuonna voi tehdä jotakin. Että ei tarvitsisi ajatellakaan kaikkea tehdä nyt niin kuin samana keväänä. Miten hyvin tästä muihin tutkintoihin, kun tässä nyt puhutaan siitä media-asioista? No tämä on nyt ihan siis... Tai siis, että meillä on siis se medianomitutkinto. Niin. Entä voiko tätä kautta tehdä muita kuin medianomitutkintoja sitten? Periaatteessa aika monet alathan tässä vissiin on mukana, että onkohan ketään, kuka ei olisi mukana. Et kyllä se tietojen käsittely tietysti niin kuin teille peliläisille on yksi vaihtoehto, että jos niitä ohjelmointiopintoja haluaa tehdä, niin Joo, aivan. Se on yksi vaihtoehto, mutta se on niin kuin oma kuvionsa, että tavallaan siitä tulee oma infonsa vastaamalla, niin sitten
tekevää puolella. Niin. Että sitä jotakin tiedän ja tietysti sen verran voi sanoa sitä tietojen käsittelyn puolesta, että siellähän on kaikki verkossa. Eli siellä ei tule niitä aikatauluongelmia, että se niinku poikkeaa siitä. Et meillähän nämä opinnot on aika lailla, niin kuin äsken sanoin, että ei ne täysiä ole ne viikot, mutta niitä voi olla sitten niinku vaikka 2 tuntia yhtenä päivänä ja 4 tuntia toisena päivänä ja sitten voi olla 1 päivä väliä ja sitten voi olla taas 4 tuntia tai 2 tuntia tai 6 tuntia tai 8 tuntia. Et se on hyvin vaihtelevaa se, niin kuin se käytännön toteutus sit näissä meidän opinnoissa. Että minkä verran se oli ajalliset opintopiste, kun en muista? Yksi opintopiste on 27 tuntia suunnilleen, eli viikossa saa 1,5 opintopistettä. Ja sitten taas jos niin päin laskee, että kun täällä on näitä 5 opintopisteen opintoja, niin ne on noin 133 tuntia opiskelijalle työtä. Niin sitten Eine kysyi just tuossa, eilen oli puhetta siitä, että onko olemassa sitten jotakin niin kuin minimipistemäärää, että olisi mahdollista siirtyä. Koska ajatushan tässä olisi se, että te saatte tehtyä nämä ensimmäisen vuoden opinnot täällä opiskellessanne, eli sitten voisitte siirtyä suoraan toisen vuoden ryhmän mukana jatkamaan opintoja, eli ihan oikeasti se nopeuttaisi sitä teidän valmistumista sitten sinne työmarkkinoille. Niin siinä sitten tulee tietysti just se, että vähän vaikea sellaista absoluuttista rajaa laittaa, että jos itse olisin sanomassa, niin minä sanoisin, että vähintään 50 pistettä pitäisi olla tehty, että olisi sitten mahdollista sen ensimmäisen opiskeluvuoden aikana Kareliassa suorittaa sitten se 70 opintopistettä, koska sitten mennään jo aika äkkiä niin kuin niille rajoille, että niin kuin tulee aikarajoitukset jo vastaan. Ja siinä on sitten ihan samat haasteet, että jos jotakin jää ekalta vuodelta tekemättä ja sitten aloittaa toisen vuoden opiskelijaryhmän mukana, niin sitten taas ne aikatauluhaasteet ihan sen saman talonkin sisällä on, että sattuuko ne opinnot sitten aina yhtä aikaa päällekkäin vai onnistuuko se käytännössä. Tokihan tässä nyt ei mitään pakkoa ole, että jos haluaa lähteä näitä opintoja tekemään, niin ei ole mikään pakko tehdä niitä vuoden opintoja. Tässä on vaan mahdollisuus saada niin tehtyä niin paljon, että aivan. Se käytännössä nopeuttaa. Niin, että ilman muuta voi, tai sitten niin kuin miten tätä voi käyttää, niin tätä voi käyttää niin kuin testaamiseen siihen, että olisiko minusta korkeakouluopiskelijaksi, että ottaa sieltä vaikka tänä vuonna jonkun opinnon ja ensi vuonna jonkun toisen tai 2-3, mikä nyt tuntuu niin kuin sopivalta. Ja sillä tavalla saa niin kuin kaikista parhaan käsityksen siitä, että mitä se opiskelu korkeakoulussa on. Et ei se niin kuin media-alalla erityisesti, niin ei se varmaan ihan hirveästi poikkea siitä, mitä se täällä on. Et aika paljon se on sitä tekemistä. Mutta tietysti se, mitä nyt niin kuin opinto-ohjaajana on vuosien varrella huomannut, että mikä se kompastuskivi sit saattaa olla toiselta puolelta, ammatilliselta puolelta tuleville toisen asteen opiskelijoille, niin ne on ne kirjalliset tehtävät. Niitä ei ihan mahdottomasti ole, mutta niitä kuitenkin on. Ja osalla opiskelijoista, että vaikkei juuri muuta ole kuin semmoinen 1-2 sivun kirjallinen itsearviointi opintojakson päätteeksi, niin sekin jo saattaa olla niin kuin ylivoimaisen vaikea kirjallinen tehtävä. Et se on ehkä se yksi ero. Ja, sitten, ja toinen on tietysti se, niin kuin sanoin, se itseohjautuvuus. Eli että kun ei ole työjärjestykseen merkitty tunteja, niin et kuitenkin ymmärtää, että tässä on tarkoitus nyt tehdä jotakin opintoihin liittyvää, eikä se ole ihan puhtaasti vapaata aikaa. Itse asiassa se pari vuotta meidän valintakoe on ollut sen tyyppinen, että siellä on ollut tämmöinen suunnittelutehtävä, jossa me on haettu erilaisia niin kuin visuaalisia esityksiä jonkin mediasuunnitelman niin kuin esittämiseen. Ja siihen kyllä niin kuin saa meillä opinnoissa valmiuksia, mutta en tiedä, saako välttämättä niin kuin ekan vuoden opinnoissa. Ja onko meillä tämä tehtävä ensi kerralla, niin sitähän taas ei voi tietää. Mutta se, miten sitä niin kuin, mutta onhan siitä sillä tavalla mun mielestä hyötyä, että kun iso osa meidän valintakokeessa on kuitenkin haastattelu, jonka haastattelun tarkoituksena on selvittää, niin kuin, että onko opiskelija oikeasti kykenevä opiskelemaan, haluaako hän oikeasti tulla meille, onko hän motivoitunut opiskelemaan opinnot loppuun ja niin edelleen, niin kyllähän siinä niin kuin auttaa se, että jos me tunnetaan hakija jo ennestään. Että on hyvin pärjännyt meillä ja osoittautunut aktiiviseksi ja
ja sosiaaliseksi ja tuota, kaikin puolin kelvolliseksi yksilöksi, niin kyllähän se varmaan vaikuttaa sitten siinä haastattelutilanteessa ainakin. Et nämä varmaan ei tule olemaan nämä väyläpolut niin kuin mitenkään identtisiä, että ne on niin kuin joka opiskelijalla mahdollisesti vähän erilaisia sitten. Ideana joka tapauksessa, että jotain aina, jos siellä suorittaa, tekee ekstraa meidän opintojen päälle, niin johonkin se hyödynnetään niin kuin täälläkin. Tupla hyödyn. Niin, ja tavallaan niin kuin sekin ajatus siinä, että jos ei sitten menekään sinne korkealle asteelle, niin siltikin siitä saa sitten sen opinnollisen hyödyn nyt täällä toisella asteella. Ja silti saa myöskin se avoimen Antin todistuksen. Niin, kyllä. Ja hyödyntää jossain muuallakin. Niin, että siinähän on sekin, että sitten jos vaikka menisi eri alallekin korkeakouluun, joko yliopistoon tai sitten ammattikorkeakouluun, niin ne kaikki korkeakoulutasoiset opinnothan sitten siellä voi jää hyväksi lukea silleen. Tällä hetkellä meidän termi on niin kuin täydentävät opinnot, mutta ilmeisesti vielä virallinen termi on vapaasti valittavat. Eli korkeakouluissa on myös tämmöisiä valinnaisia opintoja, niin siihenhän ne sitten käy myös. Että niin kuin se, minkä takia tämä väylä niin kuin periaatteessa kai on lähdetty rakentamaan, niin on just se, että kun teillä on ihan sitä samaa osaamista, mutta ilman jotakin tämmöistä lisää, niin vaikka teillä olisi ihan sama kurssi täällä, mikä meillä on Kareliassa, niin me vaan ei saada niin kuin sitä teidän kurssia suoraan katsoa, että se niin kuin kävisi meille, vaan sitä varten ollaankin sitten tehty sitä AMKKI-plussaa. Siirrynkö jo siihen? Eli se, niin kuin se, mikä tässä on ajatuksena, niin on sitten se taas, että et jos ette osallistu meillä noihin väyläopintoihin, eli ette tuu mukaan niin kuin meidän opintojaksoille suorittamaan siellä samassa meidän opiskelijoiden kanssa sitä, niin teillä on myös mahdollisuus saada niitä korkeakoulutasoisia opintoja näistä teidän omista opinnoista niin, että kun te teette niitä teidän omia näyttöjä, niin siihen lisätään sitten tämmöinen AMK-plus-osuus. Ja miten sitä on ajateltu, että se sitten media-alalla olisi, niin on ajateltu, että se on tämmöinen kaksiosainen portfolio, jolla sitten voi lukea niitä ensimmäisen vuoden ammatillisia opintoja. Eli tähän on nyt yhdessä Einen ja ketä teiltäkin on ollut muitakin opettajia mukana. Eli teidän ja meidän opettajat on niinku katsonut näitä meidän ja teidän opetussuunnitelmia ja etsitty sieltä ne, missä näyttäisi eniten samankaltaisuutta olevan. Eli videotyön perusteet, äänityön perusteet, valokuvas ja kuvan käsittely. Sitten oli tuo Motion Graphics ja tämä verkkoviestintä on nyt semmoisia opintoja, missä olisi mahdollista, että samalla kun te teette sen oman näyttönne, niin te laajennatte sen sitten tällä plusosuudella niin, että se vastaa meidän opintoja. Ja mistä se siis koostui, niin siinä oli se ensimmäinen osa on tämä teidän työnäytteet. Eli ne koostuu niistä asioista, mitä te olette täällä toisen asteen omissa suuntautumisopinnoissa tehneet. Eli täällä on esimerkkejä, valokuvakansio, äänitöistä, videoista, peleistä, grafiikasta, voi koostaa jonkinnäköisen sähköisen portfolion, tai sitten erityisesti AV-töistä, niin jonkinnäköisen showreel-esityksen. Eli puhtaasti näytteitä siitä, mitä olette tehneet, mitä olette olleet mukana tekemässä. Eli sitten siinä olisi mukana tämmöinen kirjallinen osio, jossa siis on ajatuksena, että arvioitte sitä omaa osaamista ja tekemistä siinä nimenomaan siinä toisen asteen näytössä. Ja sitten, että miten siitä nyt sitten taas tulisi jotenkin tämmöinen korkeakoulumaisempi, niin täällä on niinku laitettu, että sitten siinä pitäisi jollain tavalla hyödyntää kuitenkin lähdemateriaalia, joka nyt sitten liittyy siihen opintokokonaisuuteen, opintojaksoon, mitä nyt ollaan sitten näyttämässä. Ja raportin pitäisi olla tämmöinen kriittinen prosessikuvaus omasta näyttökokeesta, jossa pohditaan sitä omaa tekemistä ja omia ajatuksia siihen aihepiiriin liittyvän teorian kautta.
Ja tämä on niin kuin nyt sitä korkeakoulumaisuutta sitten siinä. Ja 5-10 A4 olisi sitten tämä, tämän raportin laajuus, että ei kuitenkaan mikään niin kuin ihan hurja. Että mikä se mahtaa se teidän oman opinnäytetyö, onko siinä mitään ohjemittaa edes? Se on vähän elänyt. Niin. Ja onks muuttunut silleen. Okei, niin että mitä teillä taas onkaan sitten ja niin edelleen. Ei se ja ole ihan pakollinen koko opinnäytetyö uudessa osassa. Okei, osa niin. Osa tekee sitä kuitenkin näyttönä. Aivan. Mä ajattelin, että eikö niihin näyttöihinkin liittyy kuitenkin jonkinnäköinen kirjallinen osio, vai onko tämäkin taas joku? Niin. Eli tavallaan tämä vaan tarkoittaa just sitä, että sitten se, mitä vähemmän täällä tekee niitä kirjallisia juttuja, niin sen haastavampia ne tietysti sitten sillä korkea-asteella voi olla. Ei välttämättä, että jos se on vaan niin kuin, että osaisin, mutta tietoinen valinta, että en tee. Ja sitten varmaan niin kuin meillähän kaikki kirjalliset työt tehdään sit aika tarkkojen niin kuin ohjeiden mukaisesti, että niin kuin minkälaiset marginaalit, rivivälit ja niin edelleen, niin se on niin kuin yksi osa sitä korkeakoulumaisuutta myös. Niin tässäkin on, että sitten siihen tulee joku tarkempi erillinen ohje. Näitä ei ole vielä lähdetty sen tarkemmin miettimään, että ohje on vielä tässä vaiheessa juuri tällä tasolla kuin mitä se tässä esityksessä on. Ja sitten tässä on lyhyesti kuvattu tuo prosessi, eli tietenkin sitten ne, ketkä teistä tätä suunnittelee, niin varmaan siinä yhteydessä, kun sitä aletaan sitä ammatillista näyttöä suunnittelemaan, niin sitten tämä vaihtoehto tietysti kannattaa ottaa mukaan jo heti alusta asti. Ja mikä se sitten on se käytäntö, että miten tähän niin kuin ilmoittaudutta, niin varmaan se joka tapauksessa lähtee liikkeelle keskustelusta Einen kanssa. Ja sitten tosiaan, että siinä vaiheessa kun se on sitten tehty, niin sitten se molemmat osiot palautetaan ja sitten 2 viikossa katsotaan, että onko niin kuin kaikki paperit ja osiot riittäviä vai pitääkö jotain vielä lisää tehdä. Ja sitten sen jälkeen on vuorossa tämmöinen arviointikeskustelu, jossa sitten keskustellen käydään läpi niitä työnäytteitä ja samoin sitä kirjallista osioa. Miksi tätä nyt ollaan niinku tekemässä tälleen? Onhan tämä aina ollut mahdollista. Tai ainakin jo useita vuosia, että ei ole pakko niinku istua uudestaan niitä samoja asioita kuuntelemassa, mitä te olette täällä opiskelleet. Mutta se on tällä hetkellä niinku vielä sillä tavalla, että niinku se on aina jokaisen opettajan kanssa niinku sovittavissa, että mikä se on se tapa, mikä se on se muoto. Ja toiset on vähän joustavampia ja toiset on ehkä aika paljon tiukempia tämän asian suhteen. Ja sitten se, että se tietyllä tavalla joku voi kokea sen niinku liian työlläksi opettaja tämän prosessin, niin se helpommin saattaa sanoa, että ei kun tule vaan tänne tunneille mukaan, että parempi se on niin. Niin tällä nyt yritetään luoda niinku sellaista vakiintunutta mallia, että tämä on nyt niin kuin sit samaa opintojaksosta riippumatta ja opettajasta riippumatta. Että tällä tavalla se tapahtuu se lisänäytön antaminen tai sen toisen asteen osaamisen nostaminen niin kuin sille korkea-asteelle. Eli tietyllä tavalla näkisin, että tämä on niin kuin jonkinnäköinen tämmöinen oikeusturva opiskelijalle. Että se ei ole nyt enää sit se yksittäisen opettajan näkökulman ja sanomisen varassa, vaan ja sitten se helpottaa myös niin kuin meitä opettajina, että kun meillä on se malli olemassa, niin meidän ei tarvitse joka kerta erikseen miettiä, että no millähän tavalla se nyt tällä kertaa se homma hoitus. Että niin kuin sekä että tässä on varmaan ollut tämä ajatus. Ja niin kuin alussa sanoin, niin kaiken kaikkiaan ideana on se, että teillä olisi niin kuin erilaisia vaihtoehtoja, mahdollisuuksia tutustua siihen korkeakouluopiskeluun ja saada siitä jonkinnäköinen käsitys, että onko se oma juttu.